Mulla enää pupun karvat pysy kauhean hyvin, mutta katsotaan jos pysyy sitä myöhemmin. Tänään ilmastellaan suklaamunia. Ja en tiedä tuleeko tästä kauhean hyvää laatua, mutta katsotaan. Ensimmäinen muna-asiima, mun on pakko ottaa näin. Ja tää munan nimi on Sweet Animals. Tuolta näyttää tällainen keltasininen, ei kauhean ihan perusvarmaa suklaata. Ei ookaan. Mä en edes tajunnut, että tässä voi olla valkosuklaata. Se näyttää vähän sen pipsavassa mukana, että tässä on vaan tähtiä. En mä saa avattua tätäkään. Muihan. Näitä. Suklaa ei oo hyvää. Nyt tiedä miksi tää annettiin eka. Joku tällainen dinosauruskin tuli. Eikä epäilystä. Annan tälle 2/5. Otetaan sivuun. Ja seuraava esille. Täältä tulee tämmönen Kinder Bubu. Jos sä ette oo syönyt Kinderiä, niin en kyllä tiedä. Mitä sanoo, mutta Kinder on ihan perus lasten hyvä suklaa. Niin. Mä en edes muista, mistä tänään löytyy. Kieltämättä juu näyttää vähän pupulta tuo takalisto, ei ehkä hirveän hyvältä näytä, mutta katsotaan. No. Maistuu vaan Kinderillä, eikä näy sisällä. Ei mulla. 3/5. Liian normaali. Sitten seuraava. Täällä olisi tällainen kuin Pandan suklaamuna. Tossa on merkki ja tossa on paljon, vähän kyllä lihavalta näyttää toi. Tai jotain tosi oudolta. Silmää ei edes näy tosta ihan kunnolla. Mut katsotaan onko hyvä. Voi jopa ehkä olla. Tääkin on tää tähtiteema. Eli ei kauhean hyvää varmaan meidän. Tää on ihan samanlainen kuin toi ensimmäinen. Onko suklaa ihan hyvää? On suklaa. Toi oikeastaan jopa ihan hyvä. Annetaan tälle 4,5/5, mutta ekana katsotaan lelu. Tämä lelu ei apua helposti. Pande katsoo tälle. Ja tälleen. Ja sitten löydetään tekstitystä. Ei kauhean hyvä. Mitäs sitten otetaan? Eikö seuraavaksi löytynyt tällainen kuin Ronin yllätysmuna? Eikö se ollut aiemmin Ronin kuluttamuna? No niin. Katsotaan, mä oon joskus nähnyt näitä kaupassa, mutta en tiedä onko maistunut. Ihan perustallinen suklaapallo, mistä tuli ja vähän kyllä menee. Suklaa. Todella hyvää. Sitten lehu. Oh, mitä? Playing cards. Playing cards tossa lukee ja tossa on ite Rodibackin kuva. Mitä tää löytyy? Onks täällä? Täällä on pelikortit! Eikä täällä on pelikortit. Sitten täällä on joku Ronin kultamunat. Täällä löytyy QR-koodi. Katsotaan se QR-koodi sitten myöhemmin. Laitetaan pelikortti 5/5. Pakko mennä. Hyvä.
Seuraavaksi, joka kaikkia varmaan kiinnostaa, mitä leluna mä täältä tulen saamaan, on Suomi Leijonat suklaamuna. Miten jätetään? Mitäs mitään saatiin joku Markku Anttila? Oho, se aukas helposti. Pisteet, jotain tällaisia. Eikö se ollut lelua? Tähän kyllä pettynyt. Sisällä oleva osa. Hyvää. Sitten ihan suklaa. Ihan normaali. 4/5. Lentoilla alkuun. Sitten Pokemon! Tällainen löytyy. Pikachu tässä on eri muotoja, niin ensin Pikachu on tälleen, sit se on tälleen. Voiko sä saada jonkun kokemusta, että se voisi olla vielä? Bulbasaurus, tällainen joku. No ihan perussuklaa niin kuin äskenkin. Mä hemmettää, miksi näissä kaikissa on tähtiä. Se on tehty joku suklaamuna. Missä ei ole mitään erikoista. Ja se mahtui niinku kaikkea. Se on vähän niinku tylsä ja silleen pitäisi saada vähän eri. Ja nyt tulee tänne viimeinen muna ja isoin muna. Pip pip! Täältä tulee tällainen kuin Smarties. Tää on rytmä. Mä en ainakaan se tätä loppuun, mulla tulee oksennustauti, jos mä syön tänne. Otetaan nyt pikkupala. Tää on kova. Herranen jumala, täältä on myös Smarties. Smarties. 2/5 nää Smarties, mutta ottaa vielä suklaa. Joo. Suklaa pahaa 2/5. Ei hirveän hyvää ollut, mutta tämän paras suklaamuna oli tää Ronibakin muna. Tässä on vielä joku kuoriboodi. Mikä mä tiedän mitä siitä tulee tapahtumaan. Jotain tosi outoja asioita. Mut minä nähdään seuraavassa jaksossa. Tää oli mun ensimmäinen video ja kattaa, voivat tykkästä saada ja katsoa.